Ja tervetuloa omaan tiistelyyn. Höpläys. No niin, Riku. Antaa tulla. Tervetuloa. Moro vitun läskit! Tervetuloa höpläilemään. Sä oot läski. No joo. Heti meidät cancelattiin ensimmäisestä lauseesta, mitä mä aloitin tässä podcastissa. Tervetuloa Höbläys-podcastin bariin. Toi nimi on keksitty, se on syvällä, se on ollut meidän niinku Se on ollut siis kauan. Niin, koska tämähän tarkoittaa niinku negatiivisen sävyn niinku puhumista ja me ollaan aika toisille mä ainakin aika negatiivisia. Juu. Tai Riku ainakin mulle Joo, yleensä. se on ollut noin 10 minuuttia ainakin meidän. Se on ollut meidän juttu. En mä tiedä, mulla on taustakuvana pikku höbläysäijältä. Mikä höpläytys. Mutta siis miettikää, että nyt tulevaisuudessa joskus kun meitä muistellaan, että mistä tää kaikki alkoi, niin se alkoi tosta Rikun huudahduksesta, että Moro vitun läskit! Meiltä kysytään jossain haastattelussa, kun me voitetaan joku hullu palkinto ja hei, yksi kysymys teille, mistä tää kaikki alkoi? No, meillä on tässä ihan hauska juttu. No, mut silleen ihan siistiä. Siistiä, että on kuitenkin joku tommonen juttu. Joo. No, lähdetäänkö tästä? No, tarvitsen ihan joku esittely. No, Tehdäänkö me? pitää me nyt ottaa silleen, että Jotain nimet ja jotain. et nyt me tehdään pari, tai ainakin tää jakso, Niin, no varmaan seuraavakin. Semmonen pikku jubailu vaan. tämmöstä pikku jubailua, mutta siis tarkoitus tässä podcastissa olisi tehdä kaikkea muutakin siistiä esim. Mulla on ainakin ideoita. Tai silleen, että olis niinku Mitä tehdä? ehkä... No, Silleen, että vähän jotain... no et se olisi ehkä videolla enemmän. Tehtäis niinku, ei olis pelkästään tämmöstä paikalla istumista, vaan niinku... Et siinä on vähän jotain haastetta, haasteen tynkää, jotain tämmöstä... Tommosta... Ehkä vois tiisaa yhden esim. Joku tatska vois olla. Niin. Jakson aikana vois olla ihan siistiä. Se on kyllä vitu. Tiedätkö sä, mä huudan siinä ihan törkeästi vaan. Mut Niin siis... mulla ja Oskarilla olisi mahdollisesti ekat tatuoinnit siinä. Niin. Mutta... Se on vaan yksi idea. Niin, mut se on aika hyvä idea. Jep. Mut siis just jotain haasteita, mitä voitais taas niinku vähän jotain tolle videollekin silleen katsottavaa, eikä pelkästään kuunneltavaa. Mut tosiaan, meikäläisen nimi on Oskari. Okei. Mikä äijän nimi on? No nyt joku esittelykierros varmaan. Mennään vai? No Moi, mennään. Oskari. Aloit sä nyt, kun sä aloititkin jo. Moi. Mä oon Oskari. Oon 20V. Turkulainen. Yleisurheilija. Piste. Mä oon Eetu, 21V, säkyläläinen ihminen. Moi, mä oon Riku. Mä asun Porissa, mä oon 19 vuotta. Tykkään tortilloista. Teen TikTokkeja. Vietän paljon aikaa ystävien kanssa ja olen köyhä. No se on kyllä tullut viime aikoina selväksi. Moi Riku. Moi Oskari. Okei, pitäisikö me nyt vaan ottaa suoraan jotain? Mennään suoraan asiaan. Suoraan asiaan, ja se asia on... Kysymykset! Höpläillä! No, ketä heittää ekan kyssäri? Sä. Meikä. Joo. No tää on tämmönen. No vielä mä mietin jonkun. Mikä oli, heitän kaikista semmonen, kun ei oo mekään olla silleen, tiedätkö, mietitty tällä, että mikä on ollut meidän ensivaikutelmat toisestamme, niin kun ollaan nähty silleen. Niistä on kyllä niin Siitä paljon on tosi aikaa. paljon aikaa, mutta kyllä mulla tulee silleen jotain mieleen. No mulla tuli... Mutta teillä on kyllä vaikea, kun niin... Mä voin heittää ainakin Oskusta. Mä oltiin yleisurheilukisoissa, samoissa keihäskisoissa. Keihäheittokilpailussa. Meikä vetää ihan tryhardina siellä ja sitten toi
Mä olin silleen, että ihan ok heitto silleen itelle. Mä olin joku, mitäköhän me oltiin, aika nuori. Mut sitten ei mitään. Meni varmaan tyyliin johtoon siinä kisassa, mut sit Oskari tuli kroksit jalassa sinne ja heitti mua enemmän. Ja sit mä olin, että kuka vittu tää jätkää? Näitä sattuu. Sitten Rikusta. Ei mulla oo kyllä oikeesti mitään muistikuvaa, mieltä mä olin susta silloin. No, siis mulla ei oo kyllä myöskään Jallusta mitään, eikä kyllä sustakaan mun mielestä. No mulla on ainakin äijästä semmonen, että äijällä semmonen ujo pikkupoika, ketä ei uskaltanut tehdä yhtään mitään. No siis, okei, mä voin kyllä myöntää, että toi on ihan totta varmaan. Mut se oli mun eka. No. Mä olin tälleen. Äijä on kyllä. Ei oo hiiri. Me oltiin silloin ehkä kutoslu. No joo. Tää on ehkä ihan hyvä nimi tähän meidän podcastiin. Niin, kun tää on aika negatiivissävytteistä välillä. Ja en mä tiedä. Jallunkaan. Elikkä Eetun. Jallu on Eetu. Joo. Niin No meillä oli kyllä, tiiäks, mulla on ekat muistot siitä, onks vanha posti se kyllä? Eiku mikä se on? Se, tiiäks se leikkikenttä siinä? Juu. Niin siitä. Kun ainakin Jessica, tai siellä oli ekat kuhinat, mihin mä tulin ja Juu. sit toi tulee vaan jostain, ei olla puhuttu yhtään mitään, sit tulee, mä en tiedä mikä oli, mut hän tulee heti jostain kulman takaa, onks tää Oskari Henttinen? Moro! Joo, siis se oli. No tää semmonen energinen fiilis jäi heti ekasta kerrasta käteen kyllä äijästä. Joo, siis se meidän eka semmonen tapaaminen, kun me puhuttiin jotain, niin se alkoi silleen aika vauhdikkaasti. Tai niinku meidän ystävyys alkoi silleen oikeastaan saman tien, kun me sanottiin ekat sanat toisillemme. Mä tulin siihen silleen, että Osku, mitä jätkä? Sit Oskari oli silleen, että tai tyyliin jotain silleen, että on nähnyt toi jossain. Sit se alkoi vaan siitä. Mut Se on ollut kyllä aika silleen, tää meidän kolmen porukka on ollut sillä aika silleen, te ootte ollut kuitenkin aika kauan. Sitten mä tulin jossain kohtaa. Sitten mä rupesin olemaan Rikunkaan aika paljon. Ja sit me ollaan nyt oltu aika paljon 300. Juu. Kyllä. Jallu on kyllä huhujen mukaan aika paljonkin persellyt tuolla Säkylän kylillä nuoruudessaan. No huhujen mukaan. Huhut kertoo tällaista. Ja viinitonkankaan ainakin. Mitä silloin ehkä oli 9-luokalla? Mistä? Viinitonkasta. Ei vittu. Ei mitään, pikku piilo. Mikä? Toi oli vaan tommonen Mikä? huhu. En mä tiedä. Mikä? Huhupiilo. Toi on joku urbaani legenda. Niin kuin hömläishuhu. Joku tommonen. Säkylä Urbanen. Vittu jonkin nakkeihin myös jotenkin. Nakkei. Okei. Ja ei siitä, että Joku urbaani. Ehkä tässä jos tähän jaksoon tulee 1 000 000 kuuntelua, niin sit mä voidaan kertoa. Ei, mut meillä on kyllä sitten, jos tää lähtee, niin tehdään semmonen vitun paljastusjakso. Joo. Tiedätkö meillä on aika... En kyllä tiedä. No ei mut jos meikä heittää sen yhden meikän ja... No niin, no joo. No Eli niin. läjä pystyy heittämään tuonne sitten. No joo, okei. Jos sä sen sanot, niin sit joo. Tiedätkö, tää on aika vittumainen, kun me puhutaan tälleen ja ketään ei tiedä mistään mitään. Niin, eikä saakka tietää. Joten vaihdetaan ehkä aihetta. Urbaanit legendat pyörii, mutta ne ei oo totta. Ehkä tässä niinku podissa tulee tämmösiä urbaania legendoja, mitkä jää sitten, tiedätkö, teidän mietintään. Niin elämää. Niin. Ehkä me Te ollaan voitte semmosia kehittää urbaaneja legendoja. semmosia salaliittoteorioita. Totta, tästä muuten lähtee kaikki. Herranjestas. Ootas, mulla on ainakin kyssäreitä. No heitäpä tänne päin. Riku Rajala tykkää nakeista. Ota mä kopi. Niin, siitä nakista mä en kyllä tykkää. Ootas nyt. No täällä on tässä nyt olisi voinut periaatteessa käsitellä tän kysymyksen ennen tota kysymys, mutta täällä on niinku, että missä me ollaan tavattu, mutta tääkin on nyt... No toihan kysymys käytiin läpi viimeksi kun kuvattiin tää eka podi, mutta siinähän kävi semmonen pieni hauska kömmähdys, että yksi mikkihän ei sitten äänittänyt. Joo, siis meillähän on, tää on nyt toinen kerta kun me ekaa jaksoa äänittää, niin voidaan mun puolesta ottaa toi, on se silleen, vai? Me voidaan ottaa toi, mutta pitäisikö me yrittää käydä se vähän silleen Nopeasti, niin. No osaaks joku selittää tän nopeasti? No, Ai millä me tavattiin? no te voitte selittää vaikka No siis me periaatteessa käytiin se jo, että me niinku siinä, Yleisörekisterillä. niin, nähtiin vaan niinku
jotenkin sattumalta niinku semmoisilla kuhina, mitkä ne oikein on markkinat. Säkylän kuhinat. Niin, Säkylän kuhinat. Joskus mä olin 13 yli. Se lähti vaan siitä. Ja sitten Jallun kautta mä oon tutustunut Rikuun. Eka muistikuva on K-Marketin jossain pienessä pöydässä, missä on, sai olla kahvia tai jotain tommosta. Ja meikä pistää Rikusta My Storyin kuvan, että Rikulle 1500 YT-seuraajan tuli edes pessu. Siis, jos joku muistaa semmosen, tää on nyt tämmönen, mä oon ollut aika nuoriso kyberrikollinen. Jos joku muistaa YouTubessa semmosen videon kuin Gröncy Grönedö, niin meikäläinen Pikkupoika puhuu sijansaksaa. tosissaan julkaisi sen ensimmäisenä YouTubeen, mut sit vittu Yle. Fuck Yle. Cancel Yle. Niin, mä veikkaan, että niistä lähtöisin se otettiin alas. Ja nykyään siellä on niitä ihan niinku järjetön määrä niitä videoita. Mietin siellä just tää ensimmäistä, minkä mä oon julkaissut. Se on jo mun mielestä aika laiton. Mutta Turo, jos katsot tätä, niin tuut vieraaksi. Niin. Ehdottomasti. Kyllä. Tai sit se on sulle ikuisesti katkera, kun sä pistit Niin. sen. Mä olin joku 7-vuotias. Ei 7-vuotias, siis mä olin 7-luokalla. Riku oli joku 7-vuotias, kun se pisti. Mä olin 7-luokalla ja mä tein Ei sit oli- videosta ei 150 varmaan. Mä tein Ei kun mä muistan. Se oli ihan crazy. Äijä oli jo yli joku vuosi sen jälkeen, kun se oli pistetty alaskin, niin sit sai tälle, mitä vittua, mä oon täällä näin paljon massia. Joo siis, mä olin Antaa ne tänne. siis Riku julkaisi sen. Mä olin ite lähdin perheen kanssa ulkomaille silloin. Sitten mä en nähnyt siellä ulkomailla Suomen trending-listaa YouTubessa. Sitten mä olin Rikulle koko ajan vaan chattailin silleen, että missä kohtaa sä menet? Sitten Riku pitää, että ollaan nyt top 10 Suomen trendaamisvideoissa. Ja sit mä olin, mitä? Meikäläinen vittu suoraan screen-rekordasin vaan Ylen sivuilta sen video. Laitoin YouTubeen, mut aika tämmönen businessmalli. Jep. Äijä on kyllä aina pienestä pitää tehdä hyviä videoita. Toivottavasti toi rikos on vanhentunut jo. Jep. Ei lähti tästä saman tien, kun tää tulee julki, niin... Vittu me käsitellään ekat jaksoa. Yle pistää tämänkin alas. Ai se on toi. Tai sitten Yle ottaa meidät tästä kopiin ja meistä tulee niinku Ylen niinku semmonen joku podcasti. Niin. Okei. Se voisi olla. Mut sitten, mä ja Riku tavattiin No, ala-asteella Kyllä. yhden WhatsApp-ryhmän kautta. Mä pistin sinne, että tulisiko joku pelaa fudista munkaan ja sit me ei oltu Rikun kanssa oikeastaan missään tekemisistä ennen oltu, niin sit Riku pisti vaan sinne, että mä voin tulla. Sit mä olin, että fuck, kuka tää jätkä on. Sit Riku tuli sinne, pelattiin fudista, sit sen jälkeen ruvettiin vähän hengailemaan samoissa porukoissa ja siitä se alkoi. Riku Jallua siis. Nopeasti selittää. Jallu ei kiinnostunut Riku ollenkaan. Riku on tommonen hyvin. Niin, eikö siis... Me ollaan vähän tässä muutenkin semmonen puoliväkisin nyt. Juu, eikä mä oikeesti Rikusta vieläkään oikein tykkää, mutta se alkoi siitä, että... No se tappelee kaikkien kanssa. Nytkin sillä on joku someriita tuolla. Juu. niin Säkyläs, tietää, Säkyläs oli meidän lapsuudessa kautta nuoruudessa oli semmonen yksi WhatsApp-ryhmä, missä oli niinku Säkylästä ihan kuusi. Harvat ja valitut. Harvat ja valitut. Se on niinku legenda. Meikä pääsi siihen silloin, kun... Se oli varmaan ainut Säkylän ulkopuolella. Niin, mutta mä olin... Oli siellä yksi muukin. Ei sano nimeltä, mutta mutta mä pääsin tehdä silleen niinku ihan loppuvaiheessa silloin, kun se oli just kuolemassa. Se oli ihan vitun siistiä, jos siihen ryhmään pääsi ylläpitäjäksi. Ai jaa. Mut mä en oikeesti tiedä, kukahan mut on lisännyt siihen. En varmaan. Mut meikä kyllä... No, sanotaan, että mä pyörin kyllä enemmän Säkylässä kuin Kokemäellä. Niin siinä vaiheessa. Niin. Mä katsoin, että löytyykö sitä ryhmää enää täältä. Mun mielestä löytyy. Koska me just etin jotain meidän vanhan luokan ryhmää, kun mä etin niinku... Eikö sulla näitä emoja ollut? Juu, mun mielestä. Mikä se on tossa pitäis olla? Juu. Ai. Onks tää Ei niin mulle paljon ikinä vielä? poistu tuolta, jos mä oon siellä. On tää vielä porukkaa. Kuinka paljon siellä on Siellä oli porukkaa? mä. 27. Onks mä siellä vielä? En varmaan. Siitä on se. Damn. Oot säkin tää? On vai? Damn. Oo. Legenda.
Legendaryhmä. Kukaan ei tiedä, missä me puhutaan. Ei, taas on tämmönen juttu, että niinku kenelläkään mitään hajuu. Tää nyt lähti taas ihan niinku todella inside juttu. No, ei se haittaa. Mut tää vittu höbläystä. Niin, tää on tämmöstä negatiivista sävytteistä höbläilyä. Tää vittu höbläystä. Vittu mikä nimi. Hei, me tarvitaan tähän podcastiin, tiedätkö, siellä aina kun tulee joku tämmönen kohta. Meidän pitää kehittää joku tommonen, tiedätkö, soundi. Jollakin toisella joku muu niinku äänittää sen. Periaatteessa ei oo meidän äänellä. Joku tommonen, että tää on vittu höbläistä. Tää on vittu höbläistä. Tai siis tarvitaan just tollasia. Sit siihen tulee leikkauskohta ja sit jatkuu tää. Mulla on kyllä visio tähän. No, meillä on visiot, mutta me ei osata vaan tehdä niitä. Mut se oli kyllä vittu. Siis ennen sitä, kun me äänitettiin se eka jakso, niin kuin sit yli, no silloin kun me pistiin ihan aikaan käydä rekkipyöriä, oltiin tälleen joku vittu 10 sekkaa tolleen vai vittu, mitä me sanotaan tässä? Itse on hyvä klippi, kun meikä heittää. No, miten sä ei viikko on mennyt? Ei mennyt vittu tommosta voida tänne pistää. Sitten Riku heittää, ei me nyt vittu oikeesti tommosta paskaa tänne laittaa. No joo, niin. Mutta siis, niin. Ihan huikee. Niin. No mut, mulla on tähän semmonen, että en nyt rupea, ei mitään. Meillä on visioita, ja te tuutte näkee meidän visiot, sit kun me tehdään ne, mut otetaan tämmönen pehmeä alku. Mä yritän välttää tiettyä juttua tässä hommassa, mut siitä ei sen enempää. Te tajutte mitä mä tarkoitan. Jees, very well. Jees, kyllä tekin tajutte. Astukaa vähän niinku Rikun saappaisiin. Mut tai Rikun nässäsukkii. niin. Missä sä saanut noin? Mä en itse asiassa tiedä. Varmaan jostain mummulasta tai jostain. Mä veikkaisin. Nää on kyllä oikeesti tosi hienot. Lämpimät. Mä oon käyttänyt noita koko talven. Tiedättekö? Oli ihan vittun kiva ilta eilen. Se tosi kiva. Mä tykkäsin. Oltiin eilen pelailee lautapelejä. Haksunkaan. Se oli ihan jees. Se oli tosi jees. Me pelattiin nyt 2 iltaa putkea sitä samaa. Olitte sitten perjantainakin pelaa? Oltiin täällä. silloin täällä Porissa jo. Joo. Niin, mutta olisiko meidän pitänyt selittää vielä mun ja Oskari? Niin, tää lähti vähän harhailemaan. Mut silleen, millä äijä muistaa? Mistä kohtaa? No mä muistan sen ensimmäisen kerran just sieltä K-Supermarketista. Ja sit siinä oli semmonen päässä. Oli pieni tauko. Siinä ja sitten jossain kohtaa ihan randomisti vaan alettiin aika paljon lukion ykkösen jouluna. Mä sanoisin, että siinä lukion ykkösellä. Niin. Silloin kun se muutettu tän Poriin ja sitten tyyli siitä joku puoli vuotta. Sitten mä rupesin käymään täällä aika paljon. Joo. Cool. Kyllä, sit me wildattiin. High story. We are just wilding. Yes sir man. Ooh. What the dog is speaking? Säkylässä wild. Mut, niin. Onks meillä mitään muita kysymyksiä enää? No, meikä heittää ihan törkeä kysymyksen venää. Mä en muista niitä yhtään. Kysy vaikka toi, mikä sun taustakuva. No mä voin heittää tän kysymyksen tähän. Ei, mutta jättekö? Siis mulla ei oo, siis mä en tiedä mikä tää läskijuttu nyt on, mut. No, tiedättekö, tää on mulle semmonen, että tää on mun taustakuvana sen takia, kun tää niinku motivoi mua joka aamu. Herätyskello soi, sitten tässä on Rikun naama ja siinä lukee toi. Millä tää body alkoikin. Mä siinä sittenkin myös tarkoitan näitä kahta, enkä niinku teitä. Ei tietenkään. No, mitäs täällä on? No, täällä on toi, no käydään toi. Käydään. No ainakin viimeksi käytiin, mikä on niinku isoin epävarmuus sit tässä? Tai niinku, niin, mikä on isoin epävarmuus? Aloitetaan varpaista. Varpaista? Ja siirrytään päähän. No mun pahin epävarmuus varpaissa on, kun mun kynnet kasvaa silleen ärsyttävästi alaspäin. Alaspäin? Siis kynnestä, tiedätkö, täältä, jos ne menee tosi pitkäksi siis. Periaatteessa ne vois mennä siitä nahkan läpi suoraan, tiedätkö. No tiedätkö sä mikä mulla on? Tiedätkö sä se nimetön? Sit siitä kasvaa kynsille vittumaisesti sinne sivulle, että se ottaa siihen keskisormeen. Jäbällä on vittu käyrä kynsi. Ai mitä siis kasvaa miten? No äijällä on joku slouppi kynsi. Miten sulla kasvaa? Menee niinku sivusuulle. sivusuulle. Tiedätkö tosta? Toi on, vittu kun tää mikki on se.
Niin tiedätkö tosta? Vittu tää on höbläystä. Niin tiedätkö tosta kun toi kasvaa vähän pitemmäksi, niin sit se ottaa tonne kiinni. Eikö se ole ärsyttävää? Mut se ei oo kyllä mun mikään, siis se vaan ärsyttää, se ei oo mikään se. Joo toikin Mulla on oikeastaan, mulla on ihan ok. Mä heitän tähän nyt oikein vastauksen, että meikäläisen vois olla enemmän lihaksia. Okei. Meikällä on se, mulla, Anteeksi. vaikka Riku onkin toi höyhensarja näin ja niin niinku, kyllä niinku silti se on ehkä kaikista isoin. Tää jätä penkkäs just 100 kiloa. Puhu mistään Riku ei vielä. sarjoista. Äijä hyppäs kärpässarjaan, nyt se puhuu Rikusta. Mut siis, Niin, Riku. no mulla oli toi sama tosi kauan, mut nykyään se ei mua oikeastaan kiinnosta vittuakaan. Niin mä sanoisin, että tällä hetkellä varsinkin intin aikana oli niinku, olihan mä nyt ihan niinku aika ruma, kun ei ollut hiuksia päässä. Mut silleen nyt aikaa taas hiukset tulee pikkuhiljaa. Se on harmi, että ne rupes kasvaa taas. Mä tykkäsin susta semmosen. Joo. Poika railassa pyjämässä. Tiedätkö silloin kun mä menin inttiin, niin mä näytin ihan siltä. Mulla oli sit yli pari päivää ennen sitä, niin mä pistin sen mun Marimekon sen, tiedätkö, sen raitopaidan, niin vittu. Mä katsoin itteni vaan peiliin, minne mä oon menossa. Itse asiassa nyt kun me äänitetään, tiedätkö mitä huomenna tapahtuu? Huomenna menee Huomenna menee uudet alokkaan. Ei vitsi. Kyllä. Mutta vissiin niillä on kyllä jotain isompia suhteita tonne niinku ylemmäs, kun lähti nää 20 asteen pakkaset pois. Niin, toi oli kyllä. Siis mieti. Sulla on ekat ammunnat. Ei nyt intti juttuja ruveta selittää tässä. Ei ruveta selittää. Kiikari ihan päin vittua. Ja 20 astetta pakkasta. Ai juman kautta. Joo. Toi, mistä me puhuttiin? Epävarmuuksista. Niin. No siis, itellä on sosiaaliset taidot suurin epävarmuus. Tai niinku jännitän ihan hirveästi kaikkia semmosia vähänkin isompia nimistä täytyy puhua jollekin yleisölle tai muuta, mut mä oon päässyt siitä kyllä hiukan pois tai parempaan suuntaan, mutta se on edelleen semmonen iso epävarmuus. Mut tiedätkö, tämmönen juttu, varsinkin jos tähän tulee silleen, ees nyt vaikka 10 kuuntelijaa, on mun niinku toive. Niin. Mitä? Niin se auttaa. Ja Se auttaa. Mä uskon oikeesti, että tää tekee ihan hyvää siitä. Niin, mut mulla on ollut oikeesti toi sama. Ja tiiäksä, kun mä punastuin ihan niinku tosi paljon pienenä. Ja sitten sitä yhtä auttanut, että niinku Haksu teki sit vielä vittu pahempaa. Se oli joka kerta, vaikka mä en ollut punastunut. Äijä punastuu. Mä menin ihan tomaatiksi. Ja niin. Meistä tulee joka paikassa ihan tomaatiksi. Niin, mutta tolleen kaikki aina frendit on tehnyt. Niin. Tai kyllä mullekin on tehty ja mä oon tehnyt. Ja mut mä oon ollut niinku ihan tulipunainen. jep. Se on ollut vähän semmonen. No mulla on nyt tullut itellä aika paljon itsevarmuutta tästä tommosia sosiaalisia juttuja nyt tän TikTokin aika mitä on tehnyt. Pari vuotta aika lailla. Tai itse asiassa mä oon kyllä tehnyt näitä somejuttuja vittu koko elämäni, mut silleen nyt varsinkin vähän silleen ehkä isommassa mittakaavassa, niin tää on kyllä tuonut aika paljon lisää niinku itsevarmuutta, niin se Big Boss. se on oikeesti niinku auttanut ihan vitusti. Niin, no, mut sen on huomannut ihan päällekin päin. Niin. Ja mun on näköjään mälliikehousuissa. Senkin näkyy. Häröilläkin bossi. Onko se enää mitään kyssäreitä? Hei, meillä oli silloin siinä viime videossa, meillä oli se haaste, niin suolaisia karkkeja, mutta nyt meillä ei oo. No joo, mun piti ottaa ne tänne mukaan, niinku ihan vaan antaisin iskellä niitä. Mut sit mä oltiin jakkeella ja silloin mä en mä jaksa mennä tuon toiselle puolelle rautatietä. No miten ois? Se vitus mun muistiinpano. Pidetäänkö fossiiliset vettä? En tiedä, Kilpaa. mutta tiedättekö mitä? Mulla on tänään parkkimaksu. Eräpäivä. Pitäis maksaa. Et oo maksanut. Vähän ärsyttää. 60. Ja parkkipiirkon nimi oli meidän pikkuveli. Ai Pikkueli. No ei se nyt oikeesti ollut mut niinku sen parkki antajan nimi. Siinä mä katsoin sitä lappua, että miten voi niinku olla. Mä en tiedä, voidaan me... vaan. Mä en tiedä, voidaan vähän sanoa kenenkään nimiä tässä. No. Niin, mut siis niin.
Jos on joku Se. oikea ihminen. Se on. Eikä vaan niin se. Niin, No, totta. Vitun parkkikirkko. No, mut siis. Tää nyt meni vähän. Se voi sitten Se varmaan olikin. Voidaan piipata se. Jallu voi sit piippaa. Tai Kyllä jos mä piippailen. Osaatko sä piipata? No en minä, mutta kyllä mä varmaan osaan harjoittaa. Mä opettelen. ei se oo kauhean vaikea. Ei velho. Siis lisäilee piippausääniä. Mä voin ite Pystyykö äänittää tässä sen nyt... Se on nyt... Okei, joo. Meidän ehkä tavoite silleen näissä videoissa on silleen joku Puoli tuntia. puoli tuntia viiva 45. Niin. Juu, siihen väliin. Ja mä en Ne on tiedä. aika hyvän mittaisia, ainakin omat. Ja mun mielestä tämmöset niinku höpöttelyhommat, niin nää vois olla niinku semmosia puoli. Jep, siis sitä just niinku... Sillä kun huomaa, että niinku nyt tässä lopussa, niin rupeaa vähän vittu aiheet karkailemaan ja on vähän tällä Ei, mut ei se haittaa, mut siis niinku varsinkin niissä... Mä en tiedä tajusitko te, mut meillä on just niinku ehkä tavoitteen enemmän silleen keskittyä esim. YouTubeen. Kyllä me Spotifyhinkin nää julkaistaan, varmaan suurin osa kuunteleekin Spotifysta, jos tätä kuuntelee vittu joku. Jep. Varsinkin itse kuuntelen. Sit Spotifysta ihan varmasti, kun se menee johonkin töihin. Jep. Mutta niinku... Just, tässä on niinku tää video, mä aloitan just tekee kaikkia haasteita ja mitä kaikkea nyt vaan keksii siinä videon aikana. Mennään johonkin kaupungille ja... Niin just sitä. Niin. Jep. Oikeesti semmonen se visualisointi on Niin. se, että niinku saadaan tehty jotain erilaista. Jep, siis se nyt on tässä niinku se tavoite, että me tehtäis Et- vähän et- erilaista. et- Tää ei et- oo pelkä tämmöstä vittu pelkkää höpläystä. Et ollaan tässä vaan tälleen. Sen takia me halutaan just kuvaa nämä kaikki kästit. Ja siis jos me tehtäis tämmösiä jaksoja pelkästään, niin tässä ei edes olla mitään järkeä. Mut sitten kun me just ruvetaan niissä tulevissa jaksoissa tekee just jotain erilaisia haasteita sun muita juttuja, mitä siinä tehdään, niin sitten on jotain katsottavaakin. Mut eikö Kun sä- näissähän nyt ei oo mitään muuta oikeastaan katsottavaa. Ei ookaan. Vaan kuuntelemista. Niin. Mut siis se tatuointihomma, ei vitsi mä oikeesti. Se olisi aika crazy. Mulla on ideakin Mä oma. puimattaa se jo nyt ihan Mut törkeästi. tiedätkö, sä kuitenkin haluat tatskoja. Joo. Niin, se voi olla myös, ei sen tarvi olla silleen mikään haaste, että se voi olla ihan vaan, että sä menet ottaa normisti tatskaa. Niin sitä just, Tatskaa siinä mut ylös. mulla on niinku, et kun mä haluan kylkeä, Niin, niin mua vähän pelottaa se, että kun kylkeä ei oo mikään vissi ihan kiva paikka ottaa. niin. Mut siinä on hyvä sitten, tiedätkö, me saadaan, Niin saatte Jos- videolle, kun mä itken. eikö siis, jos siinä olisi vaikka joku semmonen tatskaaja, ketä voisi sitten niinku tulla siihen podcastiin tietenkin mukaan, tiedätkö, että se on niinku meidän vieraan siinä. Joo. Ja muutenkin varmaan vieraat. Äijällä on yksi nimi mielessä. Joo, ainakin yksi. Mm. Mut muutenkin vieraat yritetään varmaan saada jossain kohtaa. Ja, No, mun, siellä ja mun siis- mielestä, ja sit mun mielestä olisi hauskaa ottaa teekö semmosia ihan niinku meidän kavereita tähän. Kans. Niin, joo. Teekö Kyllä. jubaamaan. Mutta tää on tämmönen, varsinkin nyt, tää on tämmönen aika low, tai tämmönen alhainen budjetti näissä meidän podcasteissa tälleen. Me, Joo, eikä mitään suurempaa ideaa käytä. Niin. Me vaan jutellaan. niin, Juu. niin tää on vähän tämmöstä. Mut tää on ollut kyllä silleen, siitä asti kun, Tai silloin kun me aloitettiin se TikTok-kamini ihan aluksi. niin silloin mulla oli heti jo, niin kuin, että mä haluan sitä podcastia. Niin, joo. Mut nyt niitä on kyllä tullut niin paljon, Niin jo. että et vaikea erottua silleen. Paitsi musta tuntuu, että podcast-trendi on ehkä vähän mennyt, tai silleen, että niitä ei tuu nyt enää niin Joo, se paljon. on, no se on vähän laskenut joo. Siinä yhdessä kohtaahan niitä tuli niinku, Aha. kaikki aloitti podcastin niinku Jep. samaan aikaan käytännössä. Jep, mut sitten nyt mulla tulee niinku päivittäin oikeesti varmaan viisi niinku jotain uutta naamaa, kun tekee jotain niinku räppiä tai jotain. Niin vittu, kyllä meidänkin varmaan pitää kohta alkaa räppää. No meillä on mikit. Joo. Niin. Teekö Ehkä te me niinku- tehdään tässä välissä varmaan biisi. Eikö tässä kun Molicastissa on aina se freestyle? Niin. On se jooks, en mä tiedä, Joo. sitä Juu, oon Joo. kattonut. Niin pitäisikö meidän heittää kans biitti pyöriin ja... No niin. Pitäisikö vaikka Riku heittää tosta eka? Okei, let's go. Mä en viitti, koska sit meitä aina cancelataan. No Koska Rikun sanavarastosta ei löydy mitään. Järkevää. Niin. Kun ei mieti edes yhtään mitä sanoo. Heittää vaan flown päälle. No joo. No ei, Riku on hyvä freestylaa, mut Niin, ei ehkä ota sitä nyt. kyllä meidän Vai? pitää joskus. Siis Joo. kyllä mä oon miettinyt, että kyllä mun pitää elämässäni yksi biisi tehdä. Juu, Se on kyllä. ihan pakollinen. On. Ei vaan voi olla. On. Jos et sä tee sun elämässä yhtä biisiä, niin et saa elänyt. Ei kun tiedätkö, tehdään 300 biisi ja sitten julkaistaan se vaan tonne, tehdään kunnolla musiikkivideokin siihen. Joo. Kyllä mun tässä on. Tässä tehdään musiikkia. Niin. Joo. Kyllä niinku yksi biisi vähintään tulee joskus. Vähintään yksi biisi tulee. Joo. Biisi ei tulos Tää kyllä. meni tähän, että no nyt kun nää podcasteja niin trendaa, niin
Ruvetaan tekemään musiikkia. Meille tulee musiikkiakin. Mutta siis, elikkä me ollaan nyt sanottu, että me tehdään niinku podcastia, mutta me painotetaan enemmän YouTubea, eli me tehdään käytännössä videoita. Mutta sitten me ruvetaan tekemään räppiä, koska podcastit eikä videot sit taas toimi. Niin Mulla me ruvetaan tekemään musaa. Mulla olisi yksi fiittipyyntö rakkauslauluun. Semmonen artisti kuin Mirella. Oo, se olisi kyllä tosi hyvä. Musta tuntuu, että olisitte kyllä... Ei oikein mistään muista höpöttänytkään tässä viime päivinä. Mutta... Kun Mirellä fiitistä. En mä mistään fiitistä. Vittu puhunut. Mirella. Et mä en tiedä, millä levyyhtiö se on. Tyyli Warnerilla. Niin, et mut voi esim ottaa kyllä niinku... Esim Warnerilla niinku toi niinku silleen tiedokset, Riku on kiinnostunut, et jos niinku löytyy vasta kiinnostusta Saimaa mut sinne. Kiinnostunut sit sopimuksista nimenomaan. Ja vaikka meidät kaikki samalla. Joo. Ollaan vähän semmonen niinku... Vähän niinku siinä, no... Vähän niinku, mä sanoisin, että Beatles. One Erection. Vähän niinku... Melkein niinku. Tai me voitais tehdä niinku biisejä, mistä höblellään vaan ihan vituista. Se tää kaikkea turhaa pas. Haukutaan toisiamme negatiivisissa sävyt. Negatiivisissa sävyt. Tiedätkö ne on semmosia dissibiisejä? Ois kun on battle. Totta, toisistamme. Niin, battletaan. Joka biisi uutta dissiä toisista. Joo. No miten nää on niinku vielä kavereita nää? Miten nää jätket on vielä kavereita niinku? Sit keikalla kun... Nää teki albumi just niissä pissaa toisia. Me ollaan siinä ja meillä on molemmilla mikit ja katsotaan toisimme silmiin ja ruvetaan. Aika hyvä idea. Mut Mirella. Tyyli. Kyllä nyt kuhinoille pääsee ainakin. Joo. Vittu ois muuten siistiä esiintyä siellä. Olis. No ei oikeesti, se uskaltais. Siellä olisi liikaa tuttuja. Siis niistä just mä en uskaltais. Meitä varmaan heiteltäis tomaateilla. Luultavasti. Ehkä jopa omenoilla. Siellä olisi just ne parhaat kaverit. Ehkä jopa kivillä. Ja luultavasti semmoset 70-vuotiaat äijät. Niin kuin äijä setämies. Niin. Äijä nyt ottanut ton setämiesroolin aika kovin tuossa TikTokissa haltuun. No joo, mutta kun musta tuntuu, että se on niinku joku mun, tiedätkö, tulevaisuus. Niin alter ego tällä hetkellä. Niin. Setämies. Tulevaisuus. Musta tuntuu, että ei musta niinku... Tai sit se on tullut sun entisestä elämästä. Kyllä mä nyt vähän hätähän runnut huolestus, että tosta niinku... Tykkääks sä oikeesti siitä niinku, että saisit setämies ja olisit just siellä 5 aikaa yöllä? Niin. Onko hyvä fiilis? Sä kyllä sopisit siihen. Niin, mutta mä tarkoitan tässä sitä, että koska mä en oo esim. Koskaan seurustellut. Niin susta tulee yksinä setämies. Niin, ja musta tulee semmonen ikisinkku. No se on kyllä totta. Joka vaan vaeldaa sit joskus. Sitä äijän setämies käyttää escort-palveluita. Niin. No niitä mä en käytä. Ei vielä. Ei. Mutta ihan vaan seuraalaiset syömään. No mä voin tulla sit, jos sä maksat. Mä toivon, Riku tulla kattoo silleen. mä toivon, että silloin mä sitten on niinku menestynyt podcast-ukko, tiktokeri ja vaikka joku räppäri. Mut mä oon kuitenkin ikisinkku. Joo. Siis mä uskon Riku suhun. Menee aika haikeaksi. No ei se mitään. Mä veikkaan, että sä pystyt kyllä niinku noihin suunnelmiin, jos sä vaan haluut niin. Kiitos. Joo. Kiitti ihan vitusti. Mutta ei susta kyllä varmaan, ei susta mitään laulajaa eikä tiktokeria tai podcastaa ja tuu, mut setämies. Ja 70 susta tulee ihan varmasti. Saa nyt nähdä, että elääkö niin pitkään. Niin. Musta tuntuu, että aurinko räjähtää. Toivottavasti me ei olla puhuttu liian lähellä näihin mikkiin. Niinku Jalluudella. Sulla näyttäis olla aika hyvä. No, mun tää mikki muutenkin, tää ei ota niin hyvin. Niin, mut sit mä... Mä en tiedä, no sen näkee sitten, jos tää on taaskaan niinku aina. Tää Niin. pitäis ainakin näyttää No, siltä. kyllä ainakin näyttää. Mutta ainakin jokaisen Meikällä ainakin menee punaiselle takaa. näyttää menevän ihan hyvin. No ei mene, kyllä se on keltaisella aika hyvin. Pitäisikö meidän ottaa, koska me tarvittais niinku, koska me luultavasti ruvetaan ottaa kanssa TikTokkiin jotain klippejä. Menkää seuraa höplää. No katsotaan sit mikä se nimi on. Höpläys. Varmaan joku höpläyskästi. Joku varmaan nega. Niin Nega-kästi. meidän pitäis varmaan ottaa tähän joku raju kysymys. Vielä tai silleen. Otetaan. Anna tulla. Mä oon valmis ihan mihin vaan. Joku Älä semmoinen, ihan saada kaikki. vähän kontsaa. Noniin. Kyllä mä toi Mirella juttu ainakin voidaan heittää, koska Mirella. Täkätään siihen. Nyt pistää timantteja. Mikä on just eilen tein TikTokin sylvinkaan vielä Ja siihen. mä katsoin. No mäkin tein haksunkaan. Teittekö? No tein. Mut siinä on... Siis mitä? Okei. Siinä on vähän päälle 18 000. vittua? Siinä on vähän päälle 18 000 näyttökertaa, mut 300 tykkäystä. Siis teikö te siihen soundia vai niinku? Soundi. Okei. Ei sit mitään. Ei tästä nyt oo mitään biifiä. No ei.
Ei vielä. Mut joku kyllä kommentoi, aika moni itse asiassa kommentoi vähän, tuli vähän vihainen mulle, kun mä tein. Miksi? Koska ne luulee, että on joku cheat code, että mä teen muka TikTokin siitä. Niinku, että mä nyt oon ainakin sitten etusijalla. Aika moni vissiin, mä oon huomannut, että aika moni vissiin on vähän silleen. Ai mistä etusijalla? Mirellasta. Siis siinä kommenteissa. Niin. Okei. Joo. Ei mikään ihme. Ei. Mut mä en tiedä, mitä sä niinku yrität, kun haluat olla setämies. Niin. Ei toi kuulu Sä setämies. haluat olla sinkkuna. Siis, Mä haluan kokeilla kaikki Ai Ai kortit. niin se fiitti, sitähän sä siis mä haluaisit. nyt oon vaan fanboy. Joo. Mä ymmärrän. Tää nyt on vaan tämmöstä fanitusta. Mä en tiedä, mut mikä sulla tulee numerosta 8 mieleen? 8. Nyt ei kyllä vittu käy yhtään niinku mitään päivässä. Pitääks tähän sanoa nyt oikeesti joku juttu vai? Niin. Joku Mulla mikä on tulee siis- ekana mieleen. Ei mulla tuli vaan eilisestä mieleen, kun rikon perse. Mulla on siis tää hetkellä vaan paskahätä. Mut toi on aika hyvä klippi. Laitetaan itse asiassa toi. Tällaista kotsaa meillä täällä. No on oikeastaan hyvä paskaa tää. Niin. Kiva, että ootte katsomassa, mutta Riku nyt ei selkeästi kestä enää kauaa. Ja me voidaan laittaa se meidän intro. Niin. Se on aika hyvä. Sitten mä oon silleen, että mitä noi niinku, mitä noi oikeesti ajattelee? No onks meillä nyt semmonen, että... Onks se oikeesti tollasta? Kyllä tästä varmaan tulee klippejä. Niin. Tulee. Nyt oli... Me naurettiin Upeeta. aika paljon tässä. Niin naurettiin. No niin, ihan pass. Oli hyvä juttu. Ei oo negatiivista, kun nauretaan. No vittu. Meikäläinen pistää mikin mutelle ja sanoo, että nähdään ensi jaksossa ja kuullaan. Moikka. Mut No, YouTube on... mä ja Riku tästä jatketaan No sitten niin. vielä. Eli Oskarin liivas. Aha. Mut mä toi oon kuulosti vähän varmaan pelottaa, hyvältä. Me kiroillaan myös aika paljon silleen. No, mut en Tällä mä- mä ainakin vähän. No niin mäkin. Mun pitäis kyllä vähän vähentää. Niin, mutta ei se haittaa. Mutta mä Okei. lähden nyt pois. Moikka. Vaikka. Noniin. Ja sitten. Lopetetaanko tää jakso? Niin, mun piti vaan sanoa nopeasti, Sano että vaan toivottavasti vielä. YouTube ei bännää meitä. Ei bännää. TikTokia ja kiroilusta ehkä. Ei. Mutta okei, mä voidaan Sanotaan- lopettaa tää vitun jakso sitten tähän. Sanotaan YouTubelle, että älkää bännätkö, ja sanotaan katsojille, että nähdään seuraavassa. Ei, kuullaan, nähdään, joku hei. Ei joo, se on höpläys tässä terve. Nähdään. Hello.